No niin, nyt Palle, me olemme hakeneet tähän sinun eteesi tähän tämmöisen komean punakantisen levykotelon. Joo, näitä mulla on 15 samanlaista koteloa, joihin kaikkiin mahtuu parisenkymmentä levyä. Niin että, ja siitäkin, ja kaksipuolisia levyjä, niin siinä, siitäkin jo tulee 500 levyä. Sitten mulla on kaappi, kokonainen kaappi, jossa on ulkolaisia levyjä. Ja sitten tuossa toinen kaappi, jossa on noita LP-levyjä, mutta tämä on siis runsauden pula. Näin. Mutta tämä, mikä mulla nyt on edessä, niin tämä on sikäli harvinainen, että nämä on kaikki minua itse laulavia. Alkaen... Vaikkei tyhmempi sitä heti huomaa. Vaikkei sitä huomaisi, kuule, niin minä olen näinkin paljon laulanut kumminkin. Tämä esimerkiksi tämä Iloinen aamiainen. Ja Ville Ruusunen. Niin tämä esitetään Ville Ystävinen, siis Ville Ruusunen. No kato, se oli sillä tavalla, että ei ollut vielä olemassa tätä Palle Ystävineen. Ja kun tämä levy tehtiin, tämä oli semmoinen niin kuin koelevy tavallaan, ei se ollut tarkoitettu kaupalliseksi ollenkaan. Semmoinen hauska seurue oli tekemässä tätä ja aivan amatöörivoimin. Sinun veljeni on siinä ja taisi olla silloisia apua. Sitten tässä on sanat, sävel ja sovitukset M. Turma. No se on taas semmoinen nimimerkki, jolla minä tein ne harvat sävellykset ja sovitukset, mitä mä oon tehnyt, niin on pitänyt olla niin salainen nimi, että sitä kukaan arvaa, kun ne oli vähän lapsellisia minun mielestäni. Mutta on sillä sentään tuo Nortamon Meidän Dorp, niin se on kyllä, se melodia on minun mielestäni onnistunut, ja joku muukin. No sitten tässä on tämmöinen Iloinen aamiainen, se oli silloin, kun oli kieltolaki vielä, 30, niin nämä on semmoisia lauluja. Ja siis ei tarpeen enää esittää. Sitten tulee, tuossa on vaikka ei sitä tyhmempi heti huomaa, se oli se minun niin sanottu läpilyöntikupletti, niin se on Sylväinen melodiaan, Nuskain varas Nella, siihen minä sen tein silloin radiorevyyn. Ja tässä on sitten Espiksen rapsodia, kun sinä äsken puhuit siitä, että onko minä Stadin kundi, niin tässä on Helsingin ylistystä. Siinä esiintyy Jorkka ja siis Malmsteen ja sitten Martta Kinnunen siinä on ja minäkin, niin me vuoroin laulamme semmoisia leikillisiä kohtauksia mukaan tuolla Helsingin kadulla. Siinä on muun muassa, sota. Joo, kuule muuten Malmsteen niin. Laulaa tuossa sellaisen, ostakaa jäätelöä, arvoisaa yleisöä, ostakaa jäätelöä. Ja siitähän on tullut sitten semmoinen mainos. Kyllä. Mainosiskelmä. Olympiasota, no se on talvisota. Tämä on Juupeli ylioppilas. Tuo on niitä minun ensimmäisiä maljalaulujani. Mm. No sitten tässä on näitä korsulauluja, näin voidaan kääntää lehtiä. Tuossa on sitten tuo Talikkalan markkinoille, joka tuli jo esille, ja kääntöpuolella Malikkalan tarkkinoille. Ja kun siinä oli esiintyjinä Palle ja Jorkka, niin täällä toisella puolella on sitten Jolle ja Parkka. Niin että tämmöisiä vitsejä. Kyllä, kyllä. Se on jenkka-rapsodia. Joo. Suomalaisista jenkkamelodioista. Mutta sitten tämä Rakkauden rapsodia, sehän oli taas tangomelodiosta, niin kuin mä tiedän. Tuossa on Auringon pistoksia Heinäniityllä, se on yksi minun revyyni, ja sen revyyn laulut on tässä kaksipuolisella levyllä. Tuossa onkin tuo Rakkauden rapsodia, se on kaksipuolinen myöskin. Nämä rapsodiat olivat 30-luvulla erittäin suosittuja silloin. Kyllä, niitä Rakkauden rapsodia esimerkiksi, niin sitä soitettiin tavattomasti radiossa. Silloinhan ei levyjä ollut niin paljon. Että tässä on sitten minun radiorevystäni tämmöinen kuin Niina vaan uudet männöä, se on sanoo savolaispoika. Se on siis tuommoinen katsaus 30-luvun tapahtumiin maailmalla. Siellä on kuningas Lontoon linnassa simpsuttamassa ja semmoisia haikaroita. Tuossa on taas Hei Hulina. No nämä on niitä sodan aikaisia Molotovin koktaileja.
Tuossa on vanha Maljalaulu. Sekin on vielä Ville Ruusunen nimellä. Tuossa on Kuularuiskulaulu. Se on semmoinen, joka jäi minun mieleeni vapaussodan jälkeen Aunuksen retkien ajalta. Se on Isontalo, tuli Isontalo Antti Härmästä päin. Tuossa on Älä ota enää. Se on erittäin hyvä tuota neuvo. Niin. Mutta lauluna se on heikko. Sitten on, tässä on näitä Mottimatit Marssi, sananaikaisia. Tuossa on Kalle Seevens vals, siis perämies Kalle valssi, joka minä käänsin Fatserille vuonna 1935 muistaakseni. Ja tässä on sitten Lekkeri Kekkeri. Tämä on erittäin hyvä. Malmsteen ja Kaarlo Kytö laulavat siinä hyvin hilpeästi semmoinen vuorolauluna. Kytön Kallehan on korkea tenori. Kyllä. Tässä se tulee oikein hyvin esille. Sitten siinä on Rapukesteissä. Tämä on myöskin yhdestä minun radiorevyystäni. Siinäkin on Jorkka ja minä ja sitten tuo Kinnusen Mati. Ja vaikka monikaan sitä ei ehkä tiedä, niin Jori Malmsteen oli mukana hyvin paljon näissä revyissä, että teki tämmöisiä hilpeitä lauluja. Kyllä, niin hän teki paljon hilpeitä lauluja, mutta eihän minun revyissäni varsinaisesti esiintymässä ollut, kun ainoastaan tuossa Espiksen Rapsodiassa ja Auringonpistoksessa. Nämä muuten sitten kun levytettiin, niin minä pyysin häntä vaan laulamaan siinä, vaikka ei hän ollutkaan niissä mukana. Niin kuin tuossa Laulain maapallon ympärissä oli yksi minun radiorevyyni myöskin. Ja sitten tuossa on tämmöisiä kuin Vanhan Pian valssi, se oli Hannes Konnon tekemä ja Vanhan Pojan on. Ne oli niitä tuota gramofonivillityksen aikaisia lauluja juuri 29-30 niin vuosi. Kyllä. Näin varmasti liittyy hyvin paljon semmoisia mukavia muistoja. No näillä. Totta kai, nimenomaan. niitä oli hauska tehdä ja mulla oli niin erinomainen aisapari, tämä Kalle niissä minun revyissäni. Hän oli upseeri niin kuin minäkin ja se oli pelkkää harrastetta. Aloin mä näitä yhdessä tehdä sitten hänen kanssaan. Taikka minä hänet tein, mutta hän oli siinä semmoisena makutuomarina ja vähän avustajana muutenkin, sanotaan henkisenä avustajana. Niin. Tämähän on yksi niitä perinteitä, jotka ovat valitettavasti jääneet viime aikoina vähän hunningolle, tämän revyperinne. Niin, ikävä kyllä. Se on, tämä Ilosen teatterin ajatus, se lähti liikkeelle jo minun ensimmäisiltä ulkomaanmatkoiltani. Tarkemmin sanoen 29, kun mä joudun käymään ensimmäisen kerran vähän kauempana Berliinissä saakka ja sitten Tukholmassa ja Kööpenhaminassa, niin minä kävin kaikissa mahdollisissa revy- ja kabare-esityksissä. Ja sain sieltä sitten tämän idean, että kyllä minä joskus vielä Suomeenkin tämän homman tuon. Ja sitten sattui niin mukavasti, että jatkosodan aikana minun erässä vaiheessa, työvaiheessa oli alaisena, niin muun muassa tämä näyttelijä Ossi Elstelä. Ja me Ossin kanssa sitten päätimme, että kun tämä sota päättyy, niin pistetään pystyyn kabareteatteri tai revyteatteri, sanotaan nyt niin. Niissä nyt on vain vivahdusero, revy, varieté, kabare. Kaikilla on kumminkin oma vivahteensa. Ja kyllä tämä revyteatterina, sitten tämä Ilonen teatteri lähti liikkeelle varsin huonona aikana sikäli, että ei ollut rekvisiittaa. No niillä oli paperihameetkin niillä balettitytöillä ja sitten muutenkin oli se ajankohta semmoinen, että kaikesta oli pulaa. Mutta kyllä me tuolla Hämiksellä se aloitettiin ja hyvin menikin yhden vuoden, kunnes sitten siihen iski hampaansa tuo silloinen politiikka ja se lakkautettiin teatteri. Se oli sattumalta, silloin oli menossa juuri Ari Otsen kirjoittama
käsikirjoitus syntymämerkki. Mutta suurin syy oikeastaan siihen, että se, vaikka se oli täysin huoneen, kun se meni, niin, että se ei tuottanut muuta kuin tappiota, oli se, että se oli verotus alla hirvittävä siihen aikaan. Ja minä joudun sitten maksamaan omasta bussista niin ne viulut ja muutin sitten vähän alaa ja siirryin Lappeenrantaan vielä sosiaalipäällikyksiä. Ja sitten elokuva-alalle. No niin. Näin. Ja sitä ilosta teatterista tuli aikanaan Pudanen myllystä. No niin, katos, Ossi Elstilä itki sitten, sitaateissa itki, että mitäs nyt tehdään. Minä sanoin, että mitäs siinä itket, että jatkat vaan, mutta muutan nimi Punaiseksi myllyksi. Että siinähän on kaksikin syytä. Punainen mylly on perinteinen revy-teatteri Pariisista ja sitten tuo Punainen värikin sopii nyt tällä hetkellä ehkä paremmin. No, Ossi oli iloinen ja jatkoi Punaisen myllynä aika pitkään, mutta enemmäkseen kiertue teatteri. Niin, tuosta tuli mieleen tästä tämän Ilosen teatterin kohtelusta se, että olet aika usein saanut takkiisi, niin kuin sanotaan, erinäisissä tilanteissa. Kyllä, kyllä, nimenomaan taloudellisesti, koska minä olen oikeastaan hyvin sinisilmäinen taiteen alalla. Olenkin sanonut, että minä olen tehnyt pääasiassa aus Liebe zur Kunst, että rakkaudesta taiteeseen, ja maksanut viulut sitten, mutta eihän, niin kuin nyt tässä on tullut jo monen kertaa esille, niin tämähän on kaikki ollut minulle harrastetta. Ja minusta se on ollut minulle hauskaa, ja kaikesta hauskastahan on aina maksettava, eikö niin? Niin. Ja vaikka olet hyvin paljon riimitellyt, olet riimitellyt ihan lapsista lähtien, niin kuitenkin olet tehnyt aika vähän iskelmiä, ja jos vertaan moniin muihin sanoittajiin. No jaa, katos, minä kysyn. Tämä on ollut lopussa jo monta kymmentä vuotta. Ei minulla ole pyydettykään tekemään niitä. Kaipaan minä niitä vieläkin osaisin, mutta jollain tavalla minä olen kyllä kyllästynyt. En minä tätä enää itse tee. Olenhan minä silloin gramofonin villityksen aikana, kyllähän minä tein itsekin niitä, että ne kaikki suomennoksia on ollut. Onhan siellä, no juuri mitä äsken tuossa plarattiin, nuo vanhempia valssit ja Minun tyttöni ja Älä ota enää ja mitä niitä oli. Yksi vitamiini vain, niin kyllä se oli velivainajan sävellys, mutta aika harvinainen. Niin, kyllä minä niitä tein. Tehtiin kaiken näköisiä tuommoista lystistä aiheesta, niin kuin esimerkiksi lintankengät. Lintankengät on Kallella ja Kallen kengät on Lintala. Sekin on niitä 30-luvun alkupuolen iskelmiä. Silloin oli vallalla niin sanottu jatsikausi. Sen sanottiin jatsikaudeksi, vaikka jatsi nyt, oikeastaan kaikki tanssi oli silloin jatsia. Mikä ei ollut tango, valssia ja polkkaa, jenkkaa, niin se oli jatsia. Ja kun nyt istumme tässä ja silmällä nyt tuommoisi Söönäisiin päin, niin eräs sinun kaikkein suosituimmista laulusta, se on sellainen, jonka itse haluaisit kuitenkin unohtaa, niin tämä Sörkän ruusu. No joo, Sörkän ruusu, se oli nyt semmoinen päähän, miten minä nyt sanoisin, tämä täytyy sitten korjata tämä kohta. Minä sanoisin sitä mielenhäiriöksi sen takia, että se johtui vaan siitä, että silloin oli Villi Ruusu, oli vuonna 1928 tuommoisena yleisenä lauluna. Emma ja Villi Ruusu. Ne olivat Tuure Aran laulaminen. Ne olivat kai ensimmäiset sen gramofonivillityksen menestyslevyt. Tai sama levyhän se oli. Toinen vaan toisella puolella. Ja tästä ruususta tuli sitten mieleen tuommoinen aihe kuin Sörkän ruusu. En minä ollut sitä ajatellut miksikään hitiksi tai
iskelmäksi, mutta se on väkisin noin niin kuin ryöstetty oikeastaan käsistä. Minä näe siinä tarpeeksi huumoria enempää kuin siinä kotkaruusussakaan. Nehän on noita tuommoisia katutyttöjen ihannoimisia, jotka on vain vitsin vuoksi tehty. Mutta kaipaisin se jotain, kun ne elävät vuodesta toiseen. No en tiedä. Näyttää olevan niin, että siihen suuntaan tuo maku tuntuu menevän. Minä olin oikeastaan pahollani siitä, että kun Helsingin aiheisista lauluista tehtiin tuommoinen LP-levy, niin minun tuotteistani otettiin siihen juuri tämä, joka minä suorastaan kielsin, mutta siitä huolimatta se otettiin. Ja minä nyt Helsingistä tehnyt kuitenkin paljon lauluja. Muun muassa se Heli Heli Helsinki, joka on minusta aika hauska. Se on tuota mukaelma sitä Holly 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 Hollywoodista. Olethan sen kuullutkin. Ja toki muitakin Helsingin aiheisia lauluja olen tehnyt. Muun muassa Kruunuhakakupletin. Tässä Kruunuhassa ollaan. Historiallinen aihe. Ja sitten Kuninkaan kartanon Lilja. Oletko semmoista kuullut? Muistaakseni oli joskus kuullut jo kyllä. Se oli, katos, minä löysin vanhasta Helsingin kaupungin arkistosta semmoisen 1600-luvulta peräisin olevan ballaadin nimeltä Kungsgårdens Lilja. Ja se juontaa siihen vanhaan Kustaa Vaasan Helsinkiin, Vantaankoskeen. Tapahtui siellä samanlainen tapaus kuin Vilho ja Pertta tuolla Tampereella myöhemmin. Ja tästä ballaadista niin minä tein siitä, suomensin sen ja Nisse Fugstedt sävelsi sen. Ja se oli sellaisena, ei nyt päänumero ollut, mutta oli mukana siinä minun näytelmässäni Helsingin koski, joka esitettiin tuolla Vallilan teatterissa vuonna 50, kun Helsinki täytti, mitä se täytti silloin, vuonna 1950, ja perustettu on 1650. 300 vuotta. Ei kun 1550, Kustaa Vaasan aika, 400 vuotta. Joo. Näinhän se oli. No, se joka tapauksessa on hävinnyt se sävellys, se Fugstedtin sävellys, niin että Raimo Roiha sävelsi sen uudestaan tässä viime vuonna, kun mulla oli eräs radio-ohjelma ja Kai Lind lauloi sen, että kyllä se nauhalla on. Niin. Olet todellakin tehnyt näitä Helsingin lauluja aika paljonkin, mutta niitä aika vähän on levytetty loppujen. No niin on, eikä niitä tässäkään ole tässä uudessa älppärissä, kun tässä on nyt näitä niin sanottuja ikuisia ajatuksia, näitä muita kupletteja, joita ei ole levyllä aikaisemmin. Niitä on aika vähän. Arttu Suuntala on laulanut muutaman, muun muassa sen olutta ostamassa. Det var en skickeli Wundermansons kyllä Efter Öl. Ja sitten Arpajaisvoitonhan on laulanut ja sitten Kalle Jurla on laulanut muun muassa Saituri Kalle, joka on erittäin hauska kupletti. Ja Pauli Räsänen on laulanut muutamia ja Tapsa Rautavaara, mutta siinäpä ne melkein ovatkin. Ja sitten mitä mä oon itse tehnyt muutamia levyjä. Onhan tuo yksi LP-levy olemassa, jonka sinä oot kai nähnyt. Kyllä. Mikä sen nimi on? Vuosikymmenet? Mä kerron siinä kuitenkin. Ja sitten minä olen tehnyt yhden levyn, missä on urheiluhistoria, Suomen olympiahistoria. Se on kunniankentillä semmoinen levy, LP-levy. Ja on, Pohjoismainen sähkö on kyllä niitä koonnut, noita iskelmiä, semmoiseen sarjaan kuin silloin. Ootas näin, että niitä on 4-5 tuossa yllys. Tuli muuten mieleen tässä, kun puhut tuosta urheilusta ja näistä levyistä, kun puhutaan, niin sanoit, tietyllä on semmoinen aika paradoksaalinen henkilö. Sinulla toisaalla olet kova urheilumies, mutta toisaalta useissa lauluissa puhutaan viinistä ja tämmöistä Velmanin henkeen ikään kuin. Niin, no eihän ne ole toisiaan
toisiaan kumoavia asioita. En minä nyt ole koskaan semmoista nyrkit savessa ryyppäämistä yllyttänyt toisiaan, enkä itsekään harrastanut, mutta viinilauluja, maljalauluja, niitä minä olen, semmoisia hilpeitä lauluja tehnyt paljon, jopa kokonaisen kirjan, Laulukiertää ja pöytää -nimisen kirjan. Tämä johtui siitä, että kun sitten se tyhmä, suorastaan typerä kieltolaki kumottiin, eli 32 huhtikuussa, niin silloin havaittiin, että eihän meillä ole suomalaisia pöytälauluja. Ja näin ollen minä käänsin sitten, Ruotsissahan niitä oli hirveästi, minä käänsin ne ruotsalaiset kaikki, ihan alkaen siitä Tykkädyyssam, Jaaksonubbävi ja sitten varapokkara, varajättara, vara hyrfuutta, feende, kois kuugena, plokkanötterä, skrappa, parkkena, vara tre. No näitähän on ruotsalaisia ja sitten saksalaisia. Viinikellarissa muun muassa se passo, laulu ja monet muut. Niin näistä minä tein sitten kirjan. Ja jopa Kalle-ystäväni kanssa innostuttiin kerran niin, että eräästä ruotsalaisesta yhden värssyn mittaisesta hauskasta niin sanotusta ryyppylaulusta Imbelagda Nyglas -nimisestä, niin käänsimme sen kaikille mahdollisille kielille. 24 kielelle ja sitten minä käänsin vielä 8 suomen murteelle, että siinä on, tämä on siis 32 versiota siitä värsystä. Onko niitä koskaan laulettu kaikki? Totta kai, on siinä kirjassakin. Siinä on melkoinen laulaminen. No kyllä, ja tämä on kaikki vain huumoria. Ja eivät ne ole siis sananmukaisia käännöksiä, vaan ne on sitten jokaiseen kieleen sopivia. Esimerkiksi venäläinen laulu, niin sehän päättyy short was me, ja siis tämmöisiä sanontoja. Mm. Jos siinä otetaan nyt naukku jokaisen säkeen jälkeen, niin sitten ollaan pöydän alla ennen kuin päästään puoleen väliin. Ei sukaan niin ole tarkoituskaan. Sanotaan nyt, että kun niitä 30kin laulaa, niin joka 10 kohdalla mahdollisesti. Joo, eihän meillä Suomen kanssa on vähän raskas soutusta tuon ryyppäämisen suhteen, että täytyy heti olla nyrkit savessa, niin kuin sanotaan, ja pulloa ei voi jättää kesken. Se olisi yksi taito, joka pitäisi varsinkin väkevää pullo. Viinipullo voi juoda hyvässä seurassa, mutta kyllä minä olen niin sanotun kohtuullisen hutiikan pyhän veljeskunnan jäsen. Niin. Se on Ilmari Kianon keksimä. Joka myöskin oli näitä kruunuhakalaisia. Joo, niin oli. Hän antoi minulle muuten sellaisen nimen kuin kulttuurikuplittaja. Johtuen siitä, että minulla on tässä kupleteissa ollut jonkinlainen kulttuuripohja. Minun mielestäni paras huumori on niin sanottu kultainen huumori. Sellainen Nortamon huumori. Ja Kalle Väänäsen Tätä olet itse yrittänyt sitten omiin lauluisiin? No, minä olen sitä noudattanut, sitä periaatetta. Sä mainitsit tuossa alkupuolella tuommoisen riehakas sanan. Ne riehakkuudet, niin ne, tietysti sitä nyt nuorena teki vähän semmoisia vallattomiakin lauluja, mutta kyllä minä yleensä olen koettanut kaikissa lauluissa, niin vaikka ne onkin hilpeitä, niin säilyttää siinä huumorissa jonkinlaisen maun, ettei ne mene mauttomuuksiin. Ja sen takia esimerkiksi en hyväksy, vaikka nyt olen itse tehnyt sen joskus kadettikoulun aikana tuon Särkän ruusun, niin minusta se on matalatasoinen. Sitä paitsi, niin siitä on kokonaan se vitsi pois, mutta minä nyt sitä sulle kerron, mikä se vitsi oli, se viimeinen värssi. Sitä ei koskaan lauta? Ei, sitä kun ei sitä ole levyllä, niin ei sitä lauta. En ole varmasti itsekään koskaan kuullut sitä versiota. Ei, mä voin laulaa sulle sitten sen version takia hyräille, kun tämä haastattelu on mennyt. Os flikkoremellan. niin. No, tässä... Minä voin sanoa, että on kansalaispäivälliset sitten. Niin. Ja nyt jälleen
sitten tässä kamarineuvos R.V. Palmroth. Mitenkä tänään on ne suuret juhlat sitten? Miten niitä juhlitaan? Tänään. Niin, silloin tämä tulee ulos. Niin, silloin tämä tulee ulos, mutta tämähän on tehty jo aikaisemmin. Mm-hmm. Minä en tätä ulostulohetkenä ole varmaankaan Suomessa, sillä minulla on tapana aina lähteä karkuun, painaa pää pensaaseen, niin kuin ainakin jänikselle. Nimittäin minä haluan olla rauhoitettu, sanotaan nyt näin. Minä en jaksaisi kumminkaan ottaa vastaan, niin paljon on sellaisia ystäviä, jotka katsovat velvollisuudekseen tulla tervehtimään ja tuomaan kukkapuskia ja niin poispäin. Ja se on minusta tarpeetonta. Minä koetan karttaa julkisuutta nykyään. Tosin suomalaisella klubilla järjestävät minulle kansalaispäivälliset 21. päivä huhtikuuta, mutta minä olen siellä sitten vaan kutsuvieraana, että minun tarvitse itse olla isäntänä. Niin kuin täällä olisi pakko, jos minä ottaisin vastaan. Niin, että on turha tulla tänne koputtelemaan, isät ei ole kotona. Kuule, älä koputtele. Tämä riittää. Tämä on minusta jo aivan liikaakin huomio-osoitusta, että radio on tehnyt näinkin monta ohjelmaa. Tämä sinun ohjelmasi, joka siis tulee toinen päivä huhtikuuta aamulla, ei ole ainoa, sillä sitten samana päivänä iltaohjelmassa ilmeisesti tulee oikein Jokisen tekemä yleishaastattelu. Minä nyt pitäisin tätä sinun haastatteluasi paremminkin musiikkihaastattelu, eikö niin? Kyllä, kyllä. Ja sitten tulee viides päivä, vielä radion ystävät ovat tehneet semmoisen tervehdysohjelman. Se on viides päivä huhtikuuta aamulla, muistaakseni sanovat sen ajankin, että se on 9.20. Ja sitten tulee vielä urheiluhaastattelu, mutta minä en tiedä sitä aikamäärää. Se tuleekaan myöhemmin, se on kyllä tehty jo. Siinä on kansalaisjuhla ihan kyllä. No kuule, siinä on aivan tarpeeksi, että minä, jos nyt sallit tämmöisen sanonnan, niin minä alan nyt olla jo kurkkua mieltä täynnä. Kiitos vaan. Semmoisia niinku, niistä tulee kova naama. Sitten kaikki pahimmat jututkin, mitä täällä tapahtuu, mun kaikki, ne on just semmoisia, että ne tulee sieltä, kun ei se toimi saatana, että tuommoinen pyöreäposkinen Müllerin poika tulee tänne näin yhtäkkiä tuohon stadiin saatana, niin sehän joutuu kiristelemään perkeleesti, että se posket saa lommolle, kato jumalauta, niin et sitä vähän vilkkuillaan tuosta, kun se joutuu terottaa saatana sitten näitä kulmahampaita, kun se haluaa olla kumminkin joku vampyyri, niin, ja lyömään niittiin naulaa ja selkää kaulaa. Niin, kamarineuvos R.V. Palmroth, istumme täällä sinun työhuoneessasi tuossa. Olemme sopineet sinun kaupoista, tämä kuulijoille, että ei tulisi väärinkäsitystä siinä, vaikka meillä on ikäeroa, niin olemme niin kuin ikään kuin ammatin puolesta tässä sinun. Joo, niin, luvallani. Luvallasi, joo. Niin, R.V. Palmroth ja Palle ja Reino Hirmiseppä ovat kolme eri hahmoa, mutta kuitenkin sama henkilö. Mistä tämä johtuu ja mikä on näiden henkilöiden, jokaisen hahmon oma alue? Niin katsopas, se on sillä tavalla, että kun minä varsinaisella nimelläni, tällä Palmroothin nimellä, niin valitsin urakseni sotilasuran. Ja sitten minä ajattelin, kun samanaikaisesti kuitenkin rupesin esiintymään kirjailijana ja runoilijana ja niin poispäin, niin minä ajattelin, että ei täytyy erottaa ne alat vähän eri nimillä. Ei minun mielestäni sopinut upseeri nimellä esiintyä. Tämä nyt on vähän konservatiivinen käsi radiossa ja varsinkaan sitten tuommoisten kuplettien tekijä. Ja näin tuli sitten kolme eri nimeä. Mä otin kirjailijan nimeksi Reino Hirvisepän ja sitten Pallen nimimerkillä, minuahan semmoiseksi on sanottu jo koulupajasta alkaen, sillä minä sitten otin sen kaikkein kevyimmän puolen, nimenomaan kupletit ja revyit ja sellaiset. Tällä tavalla minä olen noin niin kuin kolminaamainen. Minä en kuitenkaan koskaan ole ajatellutkaan suomentaa nimeä, niin sillä minun mielestäni Palmroothin nimi on ihan sopiva. Niin varmasti. Mutta tästä on varmaankin tullut paljon sekaannusta näiden
kahden nimimerkin ja tämän oikean nimen? No kyllä tietysti, mutta ei se ole millään tavalla haitannut. Ja tämä Hirvisepän ja Pallen ero, se kyllä oli vielä ennen televisiota. Se oli varsin vaikea siis samaistaa, niin, mutta sittenhän se televisio aikana kävi ilmi, kun näin. En minä nyt kyllä televisiossa voi esiintynyt, enkä tahokkaan esiintyä, kun minä olen katsonut peiliin, katos, niin huomaa, että siellä saa olla nätimmät pojat esiintymässä. No niin, ja nämä kaikki kolme hahmoa kuitenkin nyt täyttävät sitten 80 vuotta tämän R.V. Palmroothin hahmon myötä. Ja mikä muuten on sinun salaisuutesi, että olet pysynyt näin pirteänä ja vitaalina tähän 80 ikäpyykkinä asti? Miten siinä sukkamainoksessa sanotaan, että saumassa sen salaisuus? No jonkinlaisessa saumassa se on salaisuus. Ehkäpä se johtuu siitä, että minä olen pikkupäästä saakka urheilut. Ja urheilu on ollut minun hobbini ihan tähän päivään saakka, vaikka enemmän tietopuolisesti nyt enää, sillä en minä jaksa enää juosta, enkä keilata, enkä juuri hiihtääkään. Mutta kyllä minä nyt olen tuota kuntoani vaalinut ja ainakin henkisessä kunnossa uskon vielä olevani jotenkin haastateltavissa. Niin, sinä olet tehnyt vielä itsekin radio-ohjelmia aivan viimeisen asti. Kyllä minä tein sellaisia muistelmaohjelmia, mutta kyllä se alkaa nyt jo jotenkin vähän vaihdettua. Minun mielestäni minä elämäni varrella jo vähän liikaakin. Mä olen joskus sanonut, kun mä otin sen Hirviseppä nimen, niin että hirvellähän on sarvet, jossa on monia haaroja, niin minä voisin melkein jokaisesta hirven sarven haarasta aina ottaa jonkun harrasteen. Niin kuin nyt esimerkiksi urheiluna kotiseutuna. Ja sitten nämä kirjalliset harrasteethan nyt ovat olleet ihan lapsuudesta saakka minun hobbejani. Ja niistä kai sinä lähinnä haluat tietääkin. No kyllä, mutta ennen sitä niin olisi mukava tietää, että mistä tulee tämä Hirviseppä-nimi? Se on aika erikoinen. No ja se vanhimman veljeni kanssa, niin me olin silloin kadettikoulussa 26, mietittiin sitä. Hän rupesi kirjoittamaan Yrjö Hirvisepän nimellä, kirjoitti muun muassa Satakunnan Kansaa ja mihinkä lehtiin taidearvostelu. Hän oli nyt tämä viulutaiteilija. Hän kuoli sitten aika aikaisin. Ja sanoi sitten, että ota sinä tämä sama nimi, että eikö tämä tunnu mukavalta. No me keksimme siihen kyllä sitten sellaisen juonenkin, mistä se johtuu, mutta se on aika pitkä historia. Olen minä kertonut sen tuolla. Kuulija katsoko. No niin. Niin, sinähän olet todella ollut monessa mukana tässä elämäsi varrella ja eikä vähiten sinun merkityksesi on tässä musiikin alalla ollut aika moninainen. Olet tehnyt kupletteja, olet tehnyt iskelmiä ja kääntänyt Bellmanin lauluja ja todella tehnyt silläkin alalla aika monenlaista työtä. Mikä muuten on ollut kaikkein mielenkiintoista, mielekkäintä? Jaa, kyllä minä sanoisin oikeastaan, että tuo suomennostyö, se on ollut minusta, se on ollut hauskaa. No tietysti kuplettien teko myöskin, mutta sehän nyt on vasta. Mielikistä. Mutta tämä suomentaminen. Minä aloitin jo koulupoikana suomentaa Joseph Julius Wexellin runoja. Ja ne olivat aika vaikeita. Ne olivat niin moniriimisiä ja sillä tavalla, että siinä minä sain sitä voimistelua ihan riittävästi tulevaisuutta varten. Wexell oli äitivainajani lempirunoilijoita, samoin kuin Häine muun muassa. Niin että minä käänsin näitä hänen kehotuksestaan oikeastaan. Ja sitten myöskin vain ruotsalaisia lauluja. Äitini oli hyvin musikaalinen ja lauloi kitaran säästyksellä sekä ruotsalaisia, saksalaisia, ranskalaisia ja venäläisiäkin lauluja. Hän oli monikielinen. Ja
Tällä tavalla minä sain jo varhain nuoruudessani tämmöisen tällaisen riimittelytekniikan haltuuni. Ja olen sitten oppinut. Minulta oppitunteja aikoinaan silloin, kun tavattiin sotien aikaan. No sitten minä tietysti jatkoin, eihän tämä suomennoshomma ole mitään ollut minulla mikään ammatti, vaan minä olen sitä tehnyt harrasteena oman toimen ohella pitkin elämääni. Ja 40-luvulla sitten jouduin kääntämään myös Berlinin. Se oli, että on moni helppoa. 50-luvulla käänsi Bellman ja Savon murteen. No sehän ei mutta ei. Minä olen, kun olen lapsesta alkaen ollut noin musiikin kanssa, sanotaan vaikka naimisissa, varsinainen muusikko olen, minä tein Bellmaninkin käännökset sillä tavalla, että ne ovat laulettavissa. Ja minun kirjanikin on nimeltään Laulava Bellman. Ja se, levyn tähteille istuamme. Bellmanista minä tein, kun nyt tuli siitä puheen, niin tein televisioon kaksiosaisen näytelmän joskus. Minä olen ihmetellyt, kun ei sitä ole. Tuntevat sen paremmin kuin Bellmanin käänteenä kuitenkin 30-luvulta radiosta, jolloin teet sinne paljon radio-ohjelmia, sketsejä, tämmöisiä hupaluja niin. Ja jopa lauloit levyllekin siihen aikaan. No kyllä, se johtui taas siitä, että kun tuli tämä niin sanottu grammarikuume vuonna 1928, alettiin näitä matkagrammofoneja myydä ja Suomen kansa innostui niihin hirveästi, niin silloin täytyy tehdä sitten levyjä. Niitähän tehtiin tehdasmaisesti ja firmat kilpailivat, levymerkit kilpailivat keskenään kovasti. Odeon sai jollain tavalla vihiä siitä, että minä olin noin nopea kääntäjä ja otti minuun yhteyttä. Ja näin minä sitten semmoisena yötöinä. Ehkä satakunta käännöksiä ja levyihin. Käännökset olivat lähinnä saksalaisia ja ruotsalaisia iskelmiä. Siinä olivat Teire Hans-Madamista ja Las Machtumisten Knieliberhans ja Juila Paviljongiin ja Yhtenä Gundaminen. Ja kaikki nuo, niin kuin tiedät, niitä oli hauskakin tehdä ja näin minä sitten levyjä jouduin tekemään niin paljon, että mulla on tuossa 15 albumia täynnä noita, ei LP, vaan niitä savikiekkoja. Ja sitten on tuossa yksi hyllyllinen älppäreitä ja sitten on toinen hyllyllinen tuolla kasetteja. Ja kyllä näitä on ja näitähän minä nyt olen sitten viime vuosina radiossa kaivannut esiin. Niin kuin minä nimitin sitä sarjaa Ullakolle unohtuneita, semmoisiahan ne nyt lähinnä olivat. Ja kyllä niitä esittämättöminäkin vielä on, mutta en minä tiedä, jos minä jaksan enää jatkaa sitä sarjaa. Tee sinä niitä.
kellarpana miehenä. Niin. No tästä, kun puhutaan vielä radiosta ja puhutaan näistä lauluista, niin sinun tämä yksi huomattava laulusarkahan on ollut kupletit nimenomaan. Olet sillä saralla kunnostautunut varmasti enemmän kuin kukaan muu Suomessa näiden Tannerin ja Ramstedin jälkeen, siis tästä nuoremmasta polvesta. Miten tämä kiinnostus sai alkunsa? No niin, se nyt jo... Ja Tannerillahan oli kovin hauskoja kansanomaisia lauluja ja kupletteja, niin että sitten... jouduin 40-luvulla tekemään kokoamaan ne. Se on nyt historia sinänsä. Mutta se, että minä itse rupesin tekemään ollessani kesällä 25 nuorena keltanokkana, niin siellä muutama silloinen kurssitoveri niin osasi näitä Ramstedin kupletteja, muun muassa semmoinen oli jäi mieleeni kuin kirottu sävel. Ja sitten Tannerin parhaita kupletteja siellä myöskin lauleltiin, näin myöskin Pekkarisen Tatun. Ja näin ollen minä sitten innostuin siinä, ajattelin, että miksi minäkin niitä voisi ruveta tekemään. Ja teinkin useitakin. Ja sitten kun minä aloitin 30-luvulla Enejelmin pyynnöstä radiossa ne radiorevyyt, niin silloinhan niitä varsinaisesti tuli sitten jokaiseen tehdyksi ainakin yksi. Ja kun niitä oli 66 revyyt, niin näin ollen niitä kuplettajakin sitten on tullut sata määrin. Niistä on nyt tulossa LP-levy juuri minun merkkipäiväni johdosta, johonka Rauno Lehtinen yllytti minunkin laulamaan muutamia. Kalle Juurelahan niitä siinä lähinnä laulelee. Ja ne on kaikki minun tekemieni. Ja sitten minä kokosin valikoiman noista hilpeistä laulustani kirjaksi, ja sellainenkin nyt sitten vihdoin viimein nähnee päivän valon tänä vuonna. Ja täytyy sanoa, niin kuin ruotsalainen sanoo, että inten minut för tidit. 11 hetki varmasti jo. Ja tämä 86 on tämmöinen pallin juhlavuosi oikein monessakin suhteessa. No niin, kyllä se sillä tavalla näyttää nyt olevan, ja sinä et ole ensimmäinen haastattelija tässä, joka ei näinä päivinä, minulla on ollut niitä monessa lehdessä. Radioon tulee muuten juuri tämä sinun juttusi kai on tarkoitus tulla juuri silloin, kun on se merkkipäivä. Mutta silloin samana päivänä tulee varmaan oikein Jokisen tekemä haastattelu, jossa nyt puhutaan minun muista uristani enemmänkin, sotilasurasta ja kirjallisesta urasta. Mutta näitä sinua kiinnostaneet nyt lähinnä nämä laulut, niin. Pysytellään nyt niissä. Pysytään niissä. Tuossa mieleen, kun kerroit, että olet... Ja Levylle en tosiaan ole moneen kymmeneen vuoteen. Mä ajattelin 50 vuotta väliä. No eikä ei ihan niin paljon. Kyllä minä jonkun tein sotien aikanakin, mutta ne on 30-luvulta ne rakkauden rapsodiat ja sellaiset Talikkalan markkinoilla ja miten se kääntöpuoli oli. Malikkalan markkinoilla tehtiin jossain. Mä oon sitten kanssa semmoisia vuorolauluja. No, kyllähän niitä on. Tuossa on tuo albumi. Siinä on kaikki minun laulamani laulut. Mutta todellakin niin en minä ole viime aikoina, eihän, niin kuin nyt kuulet äänestäkin, niin eihän minun ääneni enää ole mikään laulun ääni. Eikä minä koskaan mikään solisti ole ollutkaan, niin, paremminkin kuorolauluja. Niin tuli just mieleen, että joku voisi kysyä, että koska se on ollut. Niin, katsos, minä olen kyllä laulua harrastanut ihan 3-vuotiaana. Minä lauloin ensin.
se oli minun ensimmäinen lauluesitykseni, ja tämä, mikä nyt ilmestyy, tämä Älppärin, on varmasti viimeinen. Ja tuota, en minä, mun alkaa tuo ääni olla jo vähän tuommoinen säröilevä, että ei se enää, ehkä se nyt siellä urisevissa ukoissa vielä toisena bassona kelpaa, mutta eipä juuri muuten. Niin, mutta varsinaisen päivätyösi tämän kevyen musiikin saralla, hän on todellakin tehnyt tekstit ja sanoitteena, runoilijana. Kun olen kuunnellut sinun näitä laulujasi, tekemisi lauluja, niin olen havainnut, että useimmat niistä ovat tuollaisia iloluontoisia, hyvin iloisia, vähän riehakkaitakin. Surumielisiä balladinomaisia lauluja. No niin, katos, niitä tekevät toiset. Minä olen aina sanonutkin, että minä teen mielelläni niitä, joita toiset eivät tee. Ja tämä hilpeä laulanta on nyt ollut sopinut minun luonteellenikin paremmin. Kyllähän minä nyt tuollaisia rakkauslaulujakin olen tehnyt. Kai sinä olet kuullutkin jonkun semmoisen sua vain yli kaiken rakasta. Mutta ne on minusta ne on niin imeliä ja niin kuin sanottu, niin niitä tekee niin moni toinen, että minä olen paremminkin juuri spesialisoitunut tämmöiseen iloiseen musiikkiin. Ja yksi, jonka minä haluan mainita, yksi hyvä ystäväni oli juuri Jorkka Malmsteen. Häneen minä tutustuin jo sotaväkiaikana 20-luvulla, mutta sitten varsinaisesti 30-luvulla, kun tehtiin yhdessä moniakin levyjä. Kaikkiaan 60 on sellaista, jonka minä olen tehnyt tekstiä ja Malmsteen sitten laulan suurin osa suomennuksia. Mutta varsinkin sodan aikana sitten hän lauloi kaikki ne marssilaulut, mitä minä tein, silloinhan niitä tarvittiin. Ja sitten sodan aikaisista lauluista puheen ollen mun täytyy sanoa, että ne korsulaulut, ne olivat kertakäyttötavaraa, että niitä ei pidä enää. Älä niitä soittele enää radiossa. Se oli, kato, sodan aikana ammuttiin kaikenlaisia granaatteja puolin ja toisin, ja nämä tämmöiset korsulaulut, ne kuuluvat niihin. Ja näin ollen ne on kertakäyttöisiä. Ja nehän ovat ehkä sanotaan valitettavasti leimoneet aika pitkälle sinun persoonasi, juuri nämä korsulaulut. Että... Kyllä, ikävä kyllä, niin minusta on niidenkin johdosta, ne oli ehkä liian hyviä, että niiden johdosta, niin tullut vähän semmoinen vankosarvinen kyöpeli, joka ei lainkaan sovi minun imagoon, niin minä olen mielestäni lähinnä humoristi. Niin, että se työ, mikä silloin teit, niin se oli niin kuin isänmaan puolesta? No totta kai. Joku ampui vintohkalla ja minä ammuin sitten tällä aseella. Eipä silti, kyllähän mulla sodan ajan tietysti pistoolivyöllä oli niin kuin kaikilla upseereilla. Jopa rähinä remmikin, niin kuin asiaan kuuluu, mutta en minä silti rähissy. Niin. enkä mikään tappaja ole luonteeltani koskaan ollut. Niin sinun tehtävä siellä sodan aikana niin oli viikkoja. No ei nyt viikkoja. Tiedotusosastolla. Muun muassa radio kuului talvisodan aikana minun. Korostan, että mä en ole koskaan valittanut mitään. Se ilmeisesti tosiaan vaikutti siihen, että sinulla oli hieman vaikea jälkeen sitä päästä pinnalle. No, mielestäni olen tarpeeksi ollut pinnalla koko ajan, mutta vaikeuksiahan sitä tietysti oli silloin. Tämä sotilasura loppui silloin 45, mutta minä perustin silloin Ilosan teatterin, koska se oli silloin juuri oli alat niin ankeat, että silloin nimenomaan täytyy tämmöiseen saumaan pistää vähän riemukas. Mein korostan vielä, kun tuossa äsken, että minun kulettini.
televisio, tietynlainen opisto. Se antaa tuota nuorisolle ihan väärän periaatteen, elämän otteen ja käyttäytymisen. Minun mielestäni nykyään kasvatuksesta ei ole tietoakaan, ei kotona eikä koulussa. Minä olen vanhan kansan ihminen ja tuota, minun mielestäni se vitsakin kuuluu tuonne oven päälle. No kun tässä nyt siirryttiin tavallaan puhumaan kulttuuri- ja sosiaalipolitiikasta, niin puhutaan hieman kunnallispolitiikasta. Aika harva ehkä muistaa sitä tai tietää sitä, että sinä olet myös ollut Helsingin kaupunginvaltuustossa mukana. No olin minä siellä yhden kauden vakituisena ja toisen varamiehenä. Se oli 68 alkaen. Ja olin siellä kokoomuksen ryhmässä. Mutta tuota, en minä oikeastaan sinne meno oli vahinko sillä siinä mielessä, että en minä ole, en pidä itseäni poliitikkona, mutta tietenkin kunnallisasiat ja kotiseutuasiat ovat minua aina kiinnostaneet. Minä olen perustaja ja kunniajäsen muun muassa Kruunuhaka-seurassa ja tässä nyt Kruunuhassa istutaan. Ja Sommareo-seurassa. Ne on ollut minun viimeaikaiset molemmat semmoisia kotiseutuharrasteita. Ja tietenkin sitten Ruovesi-seurassa ja Savon-seurassa ja kaikissa. Niin että kyllä sitä on sitä yhdistystoimintaa ihan riittävästi. Tietenkin sitten sotahistoriallisessa seurassa ja hakkapelit ja yhdistyksessä ja näissä tällaisissa. Sitten nämä urheilujutut vielä. Ja sitten urheilujutut. Sehän vei hirvittävästi aikaa se urheilu. Mä en voi käsittää, kun mä joskus mietin, että miten minä 30-luvulla ennätin esimerkiksi seurata kaikki sarjajalkapalloottelut tuolla pallokentällä. Ja pesäpallohan oli minun oma hobbini ja kaikki pesäpalloottelut. Mä olin kuuluttajana sitten yleisurheilukilpailussa ja ulkomaan matkoilla matkanjohtajana. Ja kumminkin minä tein luovaa työtä varsinaisella uralla, niin perustin sotamuseon ja olin sen luoja. Ja tuota, sitten kaikki tämä, mistä nyt on ollut puhetta, tämä kirjallinen ja lauluhomma, niin mitenkä sä luulet, että semmoiseen oli aikaa? Niin, sitä mä ihmettelen. Niin, ei kai. Silloin nukuttu yöllä kuin joitakin aamupuolen tunteja. Niin, ja kuitenkin sinullakin on vaimo ja no totta kai, perheasia. Taisi olla lapsi jotenkin, lapsiakin. No niin, no, totta kai. On minulla tytär. Mutta tuota, se oli kai niin, että tuommoinen energinen purkaus, niin se oli jotenkin niin luonteenomaista ja se oli välttämätöntäkin ja piti pirteänä. Ja sitten itse harrastin urheilua. Muun muassa keilailu on ollut hyvin semmoinen aikaa vievä harraste myöskin, että kaikkea tällaista. Kyllä minä muitakin urheilulajeja olen harrastanut, yleisurheilu oli ja pesäpallo minun nuoruuden lajejani. Mutta ei kai me nyt niistä tässä puhuta. Sinä kysyit tuosta kunnallispolitiikasta. Minä seuraan kyllä tarkoin politiikkaa, mutta en ole enää 10 vuoteen osallistunut lainkaan siihen. Kyllä minun mielestäni nyt nuoremmat joutaa jo hoitamaan niitä asioita. Miten muuten sinun mielestäsi tätä Helsinkiä hoidetaan tällä hetkellä? Kyllä, tämä hyvin sujuu. Siinä tietysti oli pieni virhelaskelma silloin, kun tämä metro rakennettiin. Luultiin, että Helsingistä tulee 1 000 000 kaupunki, mutta se rupesikin kasvamaan sitten vähän niin kuin lehmä häntä, kun tuli nämä maalaiskunnat, Espoo ja Vantaa, jotka kehittyivät aivan jättiläismäisiksi. Mutta kuitenkin ne olet ilmeisesti hengeltä silloin helsinkiläinen ja viihdyt täällä Helsingissä. Kyllä, minä nyt tietysti, en minä mikään stadinkundi ole, että en minä pidä itseäni enkä olekaan paljasjalkainen helsinkiläinen. Minä olen hämäläinen syntyjäni Ruovedeltä ja sitten lapsuuteni viettänyt Savossa, niin että minä olen ja kuulun Nortamo-seuraan, niin että minä olen vähän eri puolilla Suomea ollut paljonkin tekemissä.
kaikenlaisten harrasteiden kanssa. Jopa Torniossa pelannut jalkapallo maalivahtina kalottiottelussa vuonna 1924. Ja nyt se urheilusta vähän kehaisten puhutaan, niin mänköön nyt tässä samaan syssyyn, että minä sain sanomalehdissä silloin nimen ilmiömäinen maalivahti, kun minä en päästänyt yhtään maalia. No niin, siinä on sitten. Mutta en minä jalkapalloa kyllä ole sitten aktiivisesti sen koommin pelannut. Kyllä minä olen siirtynyt muihin lajeihin. Ja vähän vaarattomampiin lajeihin. Esimerkiksi moottoriurheilua minä en hyväksy ollenkaan. Mä oon sanonut, että bensiini on Suomen urheilun syöpä. Kuule, se on niin, että se valtaa tämän varsinkin nuorison sillä vauhdillaan ja hurjasteluluonteella ja sitten sanotaan helppoudella. Ei tarvitse sillä tavalla treenata, niin kuin Vainio joutuu esimerkiksi juoksemaan, niin jos otetaan nyt Nurmen aikaiset treenaukset muistain, niin se on vähän vaikeampaa. No niin, nyt sitä siirryttiin taas tähän urheiluun. No mutta palataanpa musiikkiin, ja sitten siirrytään nykyaikaan musiikkiin, niin mitäs mieltä sinä olet tästä suomalaisesta musiikista nykyiselleen? No, minusta se on mieletöntä, jos sä kysyt mitä mieltä. En minä ollenkaan tajua, eikä nimittäisi musiikiksi semmoista rämpytystä. Ei se mitään musiikkia ole, se on melua. Se on soittimia hyväksi käyttävää melua ja korvia särkevää. Esimerkiksi ravintoloissa minä en ole käynyt pitkiin aikoihin, kymmeniin vuosiin, sen takia, että jos sinä tahtoo mennä seurustelemaan ja neuvottelemaan ja niin poispäin, niin ei kuulu puhe, kun siellä pitää olla kova äänisten välityksellä semmoinen jumalaton meteli. Kun sä kysyt, mitä mieltä minä musiikista olen, niin kyllä minä pidän melodiaa musiikissa aivan välttämättömänä. Ja sellaiset melodiat, jotka siihen aikaan, kun näitä iskelmiä tehtiin, varsinkin saksalaiset ja ruotsalaiset melodiat, niin ne olivat sellaisia, että ne iskivät heti. Ne oli iskelmiä. Ne iskivät heti niin mieleen, että jokainen vuorineuvoksesta lähetti poikaa vihelsi heti sitä Gula Paviljongia, kun se oli ensimmäisen kerran kuultu. Nyt esimerkiksi näitä euroviisuja, niin eihän nämä, vain harva niistä tarttuu mieleen. Esimerkiksi kyllä minä kuuntelin nämä nyt, jotka olivat tässä valinnassa tähän nyt käytössä tai tulossa olevaan. Ei ainoakaan melodia jäänyt minun mieleen. Niin. Jäikö sinun? No ei oikeastaan, se tien oikein, se ei jäänyt. Niin, mutta olispas siellä ollut Malmsteinin, jo Karjalasta heilin minä löysin, niin jopa olisi ollut melodia. Niin. Eikö totta? Kyllä. Minä olen ihan pikkupojasta ollut melodian kannalla, osaankin tavattoman paljon lauluja. Tuolla tuo mamman kitara vieläkin, ja on mulla hanurikin, mutta se on huvilalla. Niin. Soittelen sitä juhannusiltana saunan rappusilla. Ja huuliharppu.